Heipä vaan hei. Ihanaa aurinkoista perjantaita teille kaikille. Tervetuloa Jyväskylän taidemuseon avoinpajaliveen. Ja Helihän teidän kanssa täällä taas on maalailemassa ja höpöttelemässä. Jyväskylässä saadaan tällä hetkellä nauttia aivan todella ihanasta aurinkoisesta säästä. Minkäslaista säätä siellä teidän huudeilla on? Näkyykö aurinkoa? Oli jotenkin niin ihana tänä aamuna juoda keittiössä kahvia, kun isoista ikkunoista paistaa aurinko sisään ja se lämmittää niin ihanasti. Tuli kyllä niin keväinen olo, että nyt tossa sitten kun mietin, että mitäs tällä viikolla voitais nyt tässä avoimessa pajassa, tässä liveessä tehdä, niin jotenkin sitä nyt sitten ajattelin, että kun on noin ihana aurinko, selkeä, jotenkin tulee semmoinen kevään ensimmäinen päivä fiilis, niin ajattelin, että jos lähdetään tekemään jotain keväistä, jotain värikästä. Ja mulla itselläni on tässä taas vesivärit, mutta tosiaan te saatte itse valita omat välineenne, millä haluatte tehdä, ja myöskin aiheen saatte valita, jos haluatte ihan mitä tahansa. Ja voitte ihan vaan tosiaan, kun puhuin siitä, että niin ilotellaan nyt väreillä tässä, niin jos on semmoinen olo, että en nyt ihan keksi aihetta, niin valitkaa semmoset värit vaikka, jotka niinku antaa teille semmoista iloa ja hyvää mieltä, ja tehkää sitten niillä vaikka ihan jotain abstraktiakin juttua. Ei tarvitse aina olla jotain selkeää aihetta siinä. Ihanaa, siellä Tuula kertoo, että Säynätsalossa paistaa, ja Paula kertoo, että Oulussa paistaa ihanasti aurinko. Ja Satullekin moikat, näkyykö sielläkin aurinko? On kyllä on niin ihana juttu tämä, että meillä sitä aurinkoa nyt näkyy. Nyt minä myönnän ihan todella suoraan sen, että mä en oo hirveän paljon itse esimerkiksi kukkia maalannut, mutta nyt jotenkin tuli semmonen, on ollut taas niin pitkä ja pimeä, onneksi luminen talvi, niin kaipaa vähän semmoista niin kuin väriä elämään, niin mä ajattelin jonkunnäköisiä kukkia tässä nyt tehdä. Se on hyvää treeniä mulle itsellekin. Ja sitten myös ajattelin, että jos näistä millään tavalla tulee semmosia, että näitä kehtaa niin sanotusti säilyttää. Olipa tosi törkeästi sanottu itseään kohtaan, mutta siis niin että näistä olisi sitten kiva tehdä jonkunnäköisiä vaikka niin kuin kortteja, koska tosiaan tässä tänä aikana niin ei ole ihan liikaa päässyt omaa perhettään kautta läheisiään näkemään, niin esimerkiksi mummollani on tuossa ensi kuun lopussa syntymäpäivät, hän täyttää 89 vuotta. Ja olen aika varma, että en pääse häntä katsomaan. Niin voisin sitten hänelle lähettää tällaisen omaa tekemän kukkakortin. Hän on kuitenkin aina pitänyt kukista oikein paljon. Mä lähden tälleen tekemään, että mulla on enemmän vettä kuin väriä tässä siveltimessä, että mä saan sitten siihen
tosiaan kun mulla on tässä nyt reilummin vettä näissä lehdissä, niin sitten mä tykkään tosiaan siitä, että se väri saa siellä sitten liikkua omia reittejään, se elävöittää sitä. Siellä alla. Tämmöstä multitaskingia nyt.
Onko teillä jotain tiettyä asiaa, mitä te keväässä odotatte? Meillä on aiheena tänään keväinen tunnelma ja keväiset värit. Saa valita itse sekä välineet että aiheen, mitä haluaa. Sanoin tuossa, että jos ei keksi, sanoin siis aikaisemmin, että jos ei keksi, että mitä tekisi, niin voi esimerkiksi sitten valita sellaiset värit sieltä, jotka antaa itselle semmoista iloa ja hyvää energiaa, niin voi tehdä sitten vaikka abstraktia taidetta niistäkin. Tosiaan lähdin tekemään näitä kukkia ihan siksikin, koska tosi vähän olen kukkia tehnyt ja tuli fiilis, että miksipä en nyt tässä opettelisi itsekin. Heli kysyi siellä, että mihin sai lähettää tehtyjä kuvia. Voit lähettää niitä siis tähän Jyväskylän taidemuseon Facebookin kautta yksityisviestinä. Sieltä menet sinne meidän Facebook-sivuille ja sieltä painat viestipainiketta ja sitä kautta voit sitten laittaa sun työn tänne meille. Ihanaa, että haluat laittaa. Itse asiassa, jos Heli siis tarkoittaa, että onko meille tullut nyt noita muiden tekemiä teoksia, niin nyt ei ole tullut. Et silloin kun tämä korona
koronan tyhmyri tuli, niin silloin kun rupesin pitämään näitä avoimia pajoja live-striiminä, niin silloin paljon enemmän ihmiset laitto noita teoksia, että niitä ehdottomasti kyllä mielellään edelleen otettaisiin vastaan, jos vaan haluatte laittaa, että tosiaan siis Jyväskylän taidemuseon Facebook-sivujen kautta niitä voi tänne lähettää. Mielellään niitä tänne otetaan. Tuula oli miettinyt siellä samaa. No nyt tähän tuli sitten vastaus. Laittakaa siis ihmeessä tänne niitä. Ja voitte myös laittaa siihen viestiin, että saadaanko julkaista. Mehän siis silloin viime vuoden keväällä just, niin paljon julkaistiin näitä asiakkaiden tekemiä teoksia. Minusta on eritoten ohjaajana aina ihana nähdä, että mitä te olette saaneet aikaiseksi siellä. Vähän silleen surettaa, että tämä siis yrittää esittää lupiinia. En tiedä, näyttääkö se siltä, mutta harmittaa, että se on tämä niin kutsuttu vieraslajike, mikä halutaan pois. Minusta se on äärettömän kaunis kukka. Tykkään esimerkiksi pihalle pari semmoista isompaa sinkkisankoa, mihin niitä on kiva aina kerätä joidenkin putkikasvien kanssa ja laittaa sitten esille. Hannele siellä sanoo, että no kun ei saa mitään aikaiseksi, sekään ei haittaa. Se ei todellakaan ole mikään semmoinen pakkopulla, että tänne pitäisi niitä omia teoksia laittaa. Toki se on... Ymmärrän sen harmituksen varsinkin silloin, jos haluaisi itse saada aikaiseksi jotain ja sitten ei onnistu, mutta niin sillekin on aikansa. Minä siis en henkilökohtaisesti ollut tehnyt mitään omaa taidetta tämän vuoden puolella. Aloinko mä nyt maalaamaan viikko sitten, kun siitä tulee suunnilleen. Maks puolitoista, niin ensimmäistä omaa teosta tälle vuodelle, että onneksi on edes jotain luovaa ideaa ollut näihin avoimiin pajoihin ja muuta, mutta että se oma taide oli kyllä nyt nukuuksissa hetken, että että tässä on vuosien varrella oppinut sen kyllä, että se on aika lailla normaalia, että varsinkin silloin, kun on joku semmoinen raskaampi rykäs niin sanotusti alla, että itsekin olin aika työllistetty taiteellisestikin onneksi tuossa joulukuun tienoilla, niin mä puhuin vertauskuviin silleen, että se oma luovuuden kaivo tyhjeni niin paljon, että piti odotella, että se taas täyttyy. Itselle ainakin se luova työskentely on semmoista, että sitä ei todellakaan voi niinku pakottaa. Että pitää vaan malttaa odotella, että sieltä tulee semmoinen idea, mikä oikeasti innostaa ja sitä haluaa lähteä toteuttamaan ja se ei tunnu semmoiselle väkinäiselle se tekeminen. Niin nyt se sitten viimein tuli ja siitä tulee hirmu hyvää mieli, että älä Hannele ole masentunut. Kyllä se sieltä. Siellä Hannele kysyikin, että mitä sulla on nyt työn alla? No kuules, näkyy itse asiassa, mä en ole sitä tainnut Facebookin puolella vielä edes näyttää, mutta mä oon tekemässä nyt semmoista vähän uudenlaista voimaeläinsarjaa.
Jos siellä jotkut mun Harakko Artworks Instagramia on seurannut, niin tietää varmaankin, että tykkään aika paljon tehdä noita eläinaiheisia juttuja. Ja mä ehkä luulen, että näiden avointen pajojen striimien pitäminen on tuonut semmoisen halun käyttää värejä lisää myös noissa omissa töissä, niin ne on kooltaan myös nyt vähän pienempiä maalauksia, mitä mä normaalisti teen, mutta siis akryylimaalauksia. Siellä on tulossa nyt jänis ja saukko on mulla nyt sitten myös työn alla. Mulla on siis neliön muotoisia ja ympyrän muotoisia taulupohjia, mihin mä teen niin kun semmoisen hieman kuvitustyylisen eläimen, ja sitten siinä on myöskin tällainen geometrinen symboli. Vähän hassua selittää, mutta en ole vielä siis julkaissut edes tonne mun Instagramin puolelle niin kuin sinne viralliselle puolelle, koska on keskeneräisiä, mutta storeissa on vähän vilauttanut niitä, että mitä sieltä on tulossa, niin semmosia juttuja. Joskus toki, jos teitä kiinnostaisi nähdä, niin voisinhan mä tässä avoinpaja liveessäkin työstää jotain omaa teosta, miltä semmonen kuulostaisi, että näkisitte sitä. Kyllä täytyy sanoa, että huomioon ottaen sen, että en ole kukkia mallinnut, niin tämä näyttää ihan kivalle. Että ehkä minä tästä saan minun isoäidilleni aikaiseksi syntymäpäiväkortin. Ja nyt mulla tietenkin soi sitten J. Karjalaisen Ville ja Lupiineja päässä. Siellä Paula ja Hannele sanoo, että olisi kiva nähdä, että työstän jotain omaa teosta. Ja sitten mä en ole tainnut kertaakaan just akryyleillä maalata tässä avoinpajaliveessä, kun sen verran paljon isompia on tosiaan ne työt, niin sitten aina se kamera-asettelu on vähän hankalaa siinä, että miten sitten pystyy seuraamaan tätä, että pystyn varmasti seuraamaan tätä liveä sitten niin kuin itsekin samalla, että jos sieltä tulee teiltä kysymyksiä, mutta niin minä ratkaisen tämän asian jotenkin, niin päästään sitten sitä. Instagram-tili on Harakka Artworks. Minä kirjoitan sen tuohon
tuohon vaikka, niin te voitte käydä sitä katsomassa. Harakka alaviiva art works. Sillä löytyy sitten tosiaan mun Instagram-tili, löytyy Harakka Artworks myös Facebookista. Mä oon vaan nykyään todella paljon laiskempi tuota Facebookia päivittämään. Pitäisi siinä tuota vähän reipastua. Ja tosiaan nyt on taas viime aikoina pitänyt Instagram-live-lähetyksiä tosiaan siellä omalla tililläni. Niistä aina ilmoitan etukäteen, että voi tulla sitten seuraamaan nytten. Milloinkas mulla eve oli se? Keskiviikkona. Joo. Harakan kuvataide keskiviikko oli, niin näytin tämmöstä meditatiivista pistetaidetta niin sanotusti. Eve sinne laittokin, kiitos. Vielä tulleen tekstille. Kommenttikenttään sen. Niina laittaa siellä, että hei, pistetaidetta täälläkin olisi kivaa vai mitä ajattelette? Kyllä, ihan ehdottomasti mielellään sitä näytän myös tässä avoinpajalivessä. Voidaan ottaa vaikka ensi viikolla, jos haluatte myös sitä. Tai ensin katsotaan, että mitenkä, että otanko myös sitä, että näytän sitä omaa, niin kuin, oman teoksen maalaamista, mutta niin ehdottomasti, jos haluatte muutkin sitä pistetaidetta nähdä, niin ihan tosi mielelläni sitä näytän. Se voi olla omalla tavallaan varsinkin tuommoisilla pienillä tusseilla tehtävä pistetaide voi tuntua vähän semmoiselle puuduttavalle aluksi seurata, kun se tuntuu siltä, että se ei etene näin nopeasti se teos kuin mitä esimerkiksi tämä, mutta siinä nimenomaan siinä tulee se tietty meditatiivisuus, kun toistaa sitä samaa liikettä itse varsinkin just kun tekee. Ja pistetaidettahan voi tehdä just myös maalaten yhtä lailla. Että voin siinä näyttää molempia. Mullahan jäi siinä omassa livessäni
mä tein semmoisen valaan. Se jäi kesken, niin mä voisin esimerkiksi sitä jatkaa ja sitten näyttää, että mitenkä maaleilla voi tehdä sitten erilaista pistetaidetta. Se on mulle aina tosi tärkeää, että kommentoitte tolleen, että jos joku niin kuin innostaa, että haluatte nähdä, niin sit se aina helpottaa sitä mun ideointia seuraavaa live-striimiä ajatellen. Sitten just tuossa mietin, että kun huhtikuun vaihteessa, kun se pääsiäinen on, että sitten jotain siihenkin aiheeseen liittyvää voitais keksiä ja näin. Joo, Paulakin siellä sanoi, että pistetaide olisi kiva. Näin tää on tässä vesiväri kautta akvarellityöskentelyssä mun mielestä ihanaa, että kuitenkin ei tarvitse tehdä mitään hirveän tarkkaa, että tästäkin yllättävän niin kun eläväinen tuli. Sitten mä ajattelin, että kunhan nää kuivaa, niin mä vähän sommittelen jotain tummemman vihreitä, jotain lehtiä tonne vielä. Ja periaatteessa sinne kävisi myös, onko se niittyleinikki, se semmonen keltainen pieni kukka. Semmosetkin kävis tuohon. Katsotaanpas tuo minun täällä on kuivannut ainakin melkein kokonaan tämä. No ei, mutta aika lähellä voisi olla. Se on se Cassandra Pendergast. Se on pakkosessa ja hollannissa. Aukeudella. Mutta kun sanoin, että tietyllä tapaa just Morrigan. Ja Morrigan ja Cassandra ovat ihan tietyllä tavalla sama luo siinä. Ei saattanut tätä Dragonin Sortsin. Mäkin yksi paras fantasy RPG ever. Niin. Se on. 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 Se
Keski-Suomessa olevilla seuraavaa aaltumia teemalla yhdessä. Ja kun on tämä fantasia teema, vähän tietysti niistä vähän kuin aikataan tällä Handrakkoja itsekin. Kyllä. Se on vähän kuin yhdistelmä, tuo Dragon Age, vähän kuin yhdistelmä Tolkien eeppisyyttä, mutta siinä on sitten vähän sitä Conan Barbaria, nihilismiä ja Game of Thronesia ja sun muuta. Mä veikkaan, että tää mun auringonkukkaviritelmä kaipaa sitä, että mä teen siihen sitten sanokaapas nyt, vesivärikynillä vähän niinku tekstuuria sitten tähän kukkaan itseensä, ja mä en ihan niin tumman ruskeeta nyt saa sekoitettua, että mä saisin ton keskustan sitten niin sellaiseksi kuin minä haluaisin. Joo, kyllä. Ja ainakin todella tämä pitää vähän sitten leventää tuonne. Mä tykkään itse hirveästi auringonkukista. Varmaan myös yksi mun lempikukkia mietin, että nyt ensi kesänä niin laittas kotipihalle kasvamaan. Onko teistä kukaan muuten koskaan kasvattanut auringonkukkia? Se väkinä Tikonaan Barbarian ja se
No niin, nyt taas vaihtuu. Tää antaa tämän taas kuivaa. Joo. Joo. Vesiastoa, missä on se. Kyllä, kyllä. Ehkä se leisukkaan on kiinni. Toisaalta tämä on sitten se laadun.
discuss with my story and fantasy. Mä nostan sut sit ylös, jos sä et pääse varovasti. Satu siellä sanoi, että jaoin taas liveen linkin taiteille luovasti ja pariin muuhun ryhmään. Kiva. Se on ihanaa, että jaatte tätä taiteen ilosanomaa tekin. Voitte no miettiä, että missä sitä tulee, jos mä en ole vielä vapaa, että mä teen töitä, mutta kun vapaa, niin mihin iloiseen purkaan pääsisi ylös. Niin, sekin vielä. En mä tiedä, mulla on ystäviä täällä, mutta kun en niin kertaa korona, että mä nähdin joululauta näin yhtään. Vuosi sitten toista. Joo, se on kyllä tää korona semmonen, että ihmiset valitettavasti on sitten yksinäisiä. Ei kukaan. Mä en käsittää. Ihmiset raittii se, että on saanut ilmassa omaa kuomaa hengittelyä. Mutta jos minä otan kiinni ja ravistelen tuolla kuomaa, niin en ole kertaakaan käyttänyt maskia. Mutta se on jokaisen ihmisen oma valinta. Entä tule käyttää? Sitten jos minä olen, niin sitten pitää. Sen rokotuskampanja on vähän pikkasen tahdistettu kumppalainen. Voisi
se ei jollakin tasolla, ei jollakin tapaa arkiin normalisoitumaan. Mulle tuli rokotustarjous, kun mä oon riskiryhmää, mutta en aio, niin mä en puutu siitä. Se on vieras aina enemmistö ja myrkkä. Mä oon ihan varma, että jos ottaisin, niin mä saisin se silloin, että kuolisin siihen. Mä oon ihan sellainen tunne, että mä uskon siihen vastaan. Nythän se meillä kello taas alkaa kohta tulla 3, joten pitää pikkuhiljaa livestreami lopetella. Kiva, että nyt sieltä tuli vähän sitten vinkkiä, että mitä seuraavilla kerroilla voitaisiin tehdä. Tuli kiinnostusta siihen pistetaiteeseen esimerkiksi. Niin katsotaan, että kumpaa sitten ensi viikolla tehdään. Mutta nyt, kun siellä on noin ihana aurinkoinen keli, niin te ketkä pystytte, niin menkää nauttimaan siitä ihanasta säästä. Ja me nähdään taas sitten ensi viikon perjantaina tuttuun tapaan kello 14-15. Ja tosiaan nämä striimit löytyvät tallenteena täältä Facebookista. Ja nuo viime syksyn ja tämän kevään livestreamit löytyvät kaikki nyt myös Jyväskylän taidemuseon YouTube-tililtä, ja Eve on ne sinne reippaasti tekstittänyt sitten, että jos kaipaa tekstitystä, niin sieltä saa sitten sen myös laitettua päälle. Suuret kiitokset sekä minun että Jyväskylän taidemuseon puolesta. Ihanaa, että olette taas ollut siellä. Pitäkää itsestänne oikein hyvää huolta. Ja oikein ihanaa ja mahtavaa ja aurinkoista, lämmintä, superhyper iloista viikonloppua teille kaikille. Ootte tosi tärkeitä. Näemme taas. Moikka moi!